lauantai. Edelleen samat tyypit pelaa. Paljon onnea vaan! Paljon onnea vaan! Muistakaa ottaa runet ja masteri ja sit pois. Mikä sulla on kädessä? Kala. Okei, mätkikö sä muita kalalla? Sä oot Turskasta. Mikä on paras ase? Aako. Onks sä samassa matsissa? Joo. Onks sä kattonut Counter-Strikea telkkarista? Joo. Mitä mieltä oot? Osaako ne pelata? Osaa. Onks tää haavaks? No on, tää ihan hyvä. Voisi ehkä toimia vähän paremmin. Mitä tässä tehdään? Lennetään lentokoneella ja ammutaan vihollisia. Sulla on joystick siinä. Joo. Onks tää vähän niinku Ace Combat, eli ei niin hirveen realistinen? En mä tiedä. Otatko pataan siellä? Mikko! That facepalm. Evolve. Tää tuli just tänä jouluna. Sillä on runeita vastaan. Tänne koneelle tehtiin. Mitä sä pelaat tässä? No mun on tarkoitus, että tässä olla semmoinen monsteri, joka niinku, syö luontossa olevia eläimiä ja sitten sen avulla kehittyy. Ja sitten tuolla on metsässä, jotka yrittää tuhota mut, ja mun pitää kehittyä ja päästä tarpeeksi voimakkaaksi, jotta mä pystyn tuhoamaan ne metsästäjät sitten. Onko ne ihmispelaajia ne metsästäjät? No nyt tässä on 2 AI-pelaajaa, koska ei saa tarpeeksi pelaajia löydettyä, mutta normaalisti ne on ihmispelaajia. Että eli sitten yrittää vaan saada mut ennen kuin mä kehityn liikaa ja tuhota mut. Eli onko tää epäreilu vai reilu peli? No tää siis on silleen, että tää on vasta niinku tullu just, että niinku ei oo kunnolla kehitetty, että tässä tää monsteri on vasta niinku, tää on tosi paljon voimakkaampi kuin nää metsästäjät, että se voittaa lähes aina. Eli tässä sä et ole alikynnässä? Ei, tää niinku just on, että onks toi yksi metsästäjä? On, ja nyt se sinne metsästä ei kelaa tätä kykyä, ja nyt se metsästäjä sinne meni näkymättömäksi. Ja ne on löytänyt lisää metsästä, ja okei, mä siihen haluan. Mä en oo kehittynyt vielä yhtään, niin nää pystyy tekemään mulle mitä haluaa melkeinpä. Ja sitten tuolla on niillä semmonen hunteri, joka tekee just tällä teen seinään. Eli nyt ne on sulkenut mut laatikkoon, josta mä en pääse ulos, eli mun pitää vaan selvitä täältä tarpeeksi kauan. Olo on kuin villieläimellä. Just silleen. Tää niinku luonto tehtiin niin luovasti, että täällä niinku pystyy luonto elää tässä mukana. Eli tossakin on just niinku tommonen suuri hirvi, joka näitä metsästäjiäkin tuhoaa. Tässä mun kanssa. Tarviiks tässä ehdottomasti sen netin, että pääsee pelaamaan kunnolla? No jos haluu mennä solona pottia vastaan, niin ei, mutta kyllä tällä online-pelaaja vastaan on hauskempi mennä, eli silloin tarvii. Meneekö yhtään paremmin? Tällaista alkoi, niin en mä voisi sanoa. Sulla on aina joku uusi peli tässä näin, kun mä kuvaan sua. Oh my god. Mitäs tästä tapahtuu? Tällä hetkellä mä oon tykistönä yritän. Eli tankkipeli, mut sä oot niinku tykistö. Joo. Onks toi, kuka toi punainen? Vihollinen. Alright. En oo sallitunut. Ketä vastaan sä pelaat? Muita nettipelaajia. Onks sä samassa pelissä? Joo. Onks säkin tykistö? Joo. Onks tykistönä kiva pelata? On se ihan. Oliks sä eilen kisassa mukana? Olin ja on vieläkin. Okei. Okay. Onko teillä vielä jotkut välierät menossa vai pudotuspelit? Siis mä oon täällä. Mä oon vaan. Eli sulla on ihan mahdollisuus voittaakin. Joo. Vanha kysymys. Miksi tää on hyvä? Koska tää nyt vain on. Tää on mun veljen vanha ja meillä ei ollut oikeastaan toista näyttöä, mutta mä oon tottunut tähän nyt niin paljon, että mä veikkaan, että jos olisi uusi, niin mä haluaisin päätä sille. Sä oot toi vihreä ukko vai? Joo. Mikä erikoiskyky tällä sun sankarilla on? Mä pystyn heittämään mun, mä oon surullinen muumio ja mä pystyn heittämään mun näitä siteitä vihollisiin. Ja sitten kun mä oon niin surullinen, mä voin itkeä ne sillä lailla, että se itku tekee vahinkoa. Sitten mulla on tämmönen huutokosta kohtaus, mikä tekee myös vahinkoa. Joo, Tuukan kanssa ollaan. Varkaa, Matti se on täällä. Toimiiks teidän yhteistyö? No kyllä, tää. No, mitä jos sä kuvailisit nyt tuota Tuukan pelitapaa, niin minkälainen se on?
Tuukalla on vähän tämmönen aggressiivinen pelitapa, et välillä koituu vähän huonoksikin. Minkälainen pelitapa sulla on? No, mä oon kanssa aika aggressiivinen, tosin riippuu siitä, mitä mä pelaan. Mitä se tarkoittaa käytännössä? Sitä, että niin, tota, jos mä oon joku tankki, niin mä koko ajan niin kuin, vaan niin kuin, takalinjoilla, vaan mä menen sinne ensimmäisenä. Mä oon vastustajilla. Sä oot vastustajia. Onko noin helppoja vastustajia? Riippuu vähän. Niillä on nyt tässä sillä teitä... Niin, koska ne yleensä saatte epäreilut jutut mukana. Mitä ne epäreilut jutut on? Ne saa ihan automaattisesti lisää ätäkkiä niinku, ilman mitään, koska niillä saatte, että runet jut ei saanut ottaa. Nyt sitten tietää, kuinka vaatteet kämpille ja kovaa tarjoamaan.